pienen teknisen vaikeuksen jälkeen, niin pääsin tähän taas takaisin. Ja mun nimi on Riitta Teineranta ja työskentelen Suomen ympäristökeskuksessa kehittämispäällikkönä. Ja tässä tilaisuudessa mä oon siinä ominaisuudessa, että me vedän tätä potentiaaliset tulometsät ja metsäluudat hanketta. Ja tämän toimintaan webinaarin vetäjänä. Meillähän on kiinnostavia aiheita, 3 kappaletta tässä tulossa, eli Krister ensin kertoo, että miten tunnistaa tulvametsät ja metsäluhdat. Sen jälkeen Riitta Raatikainen ja Leena Lehtomaa kertoo, miten metsäohjelman avulla näitä kohteita voi sit vapaaehtoisen suojelun avulla turvata. Ja sitten vielä lopuksi Minna Kallio esittelee meille, miten sit oikeasti löytää nämä potentiaaliset kohteet, mitä potuthankkeessa tuotettujen aineistojen ja työkalujen avulla. Mutta pitemmittä puhetta mennään aiheeseen, tämän kiinnostavan aiheeseen. Ja ensimmäisenä tosiaan Krister Karttunen Sykestä. Ja Krister varmaan esittelee myös itsensä. Ja tervetuloa sen. Tervetuloa kaikille minunkin puolesta. Mun nimeni on Krister Karttunen, mä toimin Sykessä tutkijana. Mun erikoisala on kasviekologia ja vesistöekologia, kosteat luontotyypit, kosteikot, niiden ekologia. Mä oon tässä meidän hankkeessa tehnyt sitten aika paljon maastotöitä ja hahmotellut tätä kasvipuolta ja ekologista puolta. Mallinnukset ja kaukokartoitukset jää sitten muiden hoidettavaksi. No, minkä takia nämä tulvametsät nyt on sitten arvokkaita? Minkä takia metsäluhtia pitäisi suojella? No, ekologisesti yksi kriteeri on se, että ne on yleensä luontaisesti lehtipuuvaltaisia. Suomalaiset metsät ja kosteikotkin on pääosin kuusikkoa tai männikköä, mutta nämä on luontaisesti lehtipuuvaltaisia. Jos on riittävän tulvainen paikka, niin siellä ei havupuut menesty, mutta koivuja, tervaleppejä, muutkin lehtipuut vielä pärjää. Ja koska nämä on lehtipuuvaltaisia, että näissä on ihan omanlaisensa tämä kosteuspuoli, niin näissä on hyvin monimuotoinen eliöstö. Et lehtipuuvaltaisuudesta hyötyy monet linnut, lintulajit, uhanalaiset lintulajit, vaikka joku pikkutikka. Sitten löytyy erilaisia höntiäisiä ja sammalia, ja puhumattakaan sitten siitä eliöstön kirjosta, mitä on maaperässä. Ja nämä on luontotyyppeinä myös harvinaisia ja uhanalaisia. Näitä on varmaan aikanaan ollut paljon enemmän, mutta Suomessa maanviljelys on keskittynyt jokivarsiin ja monet entiset tulvametsäalueet on ehkä jo satoja vuosia sitten raivattu pelloiksi. No, näiden suojelussa on sitten tämmöinen lisäbonus, että tulvametsät ja metsäluudat voi toimia myös vesistöjen varsilla ravinteiden pidätyksessä, ja ne voi myös varastoida pidättää tulvavesiä siellä vesistöjen latvoilla niin, että tulvahuiput ei ehkä nouse niin korkealle. No, miten näitä tulvametsiä ja metsäluhtia sitten löytää ja miten ne tunnistaa? No, olennaista niille on tulvaisuus ja märkyys. Ne on nämä niin kuin fyysiset kriteerit. Sitten niissä on tietysti omaleimasta kasvilajistoa tai ei ole tiettyjä lajeja. Ja ilman muuta tämä puustokriteeri on hyvin tärkeä, eli lehtipuuvaltaisuus. No, tästä tulvasta ja sen merkityksestä ja maaperän märkyydestä vielä pari asiaa. Et sen tulvan havaitseminen, okei, me on sitä mallinnettu, mutta sitten tietysti voi olla muistitietoa jonkun alueen tulvasta, että isoisä sanoi, että tähän saunan kivijalkaan nousi sinä vuonna vesi, että tähän se tulva nousee. Ja sitten voi löytää myös erilaisia merkkejä tulvasta maastossa. Tulva tuo usein erilaista, sanotaan, ryönää sinne pensaikkoon, niin voi hyvinkin korkealla oksilla voi näkyä jotain kuivia ruohoja, jotka sinne tulva on heittänyt. No,
se ei tietysti aina ole ihan helppoa. No mikä tässä tulvassa on nyt sitten se tärkeä tekijä? Ja tulvan vaikutus kaikkiin kasveihin ja erityisesti puihin liittyy siihen, että tulvan alla maaperä vettyy. Tällainen tulvan vettämä maaperä niin muuttuu monesti hyvin nopeasti hapettomaksi. Ja useimmat kasvilajit ei siedä sitä, että niiden juuristo on hapettomassa maaperässä. Et juuristossa on eläviä kasvisoluja, jotka vaihtaa kaasuja ja ravinteita ympäristön kanssa, ja ne ei pysty toimimaan hapettomissa olosuhteissa. Eli itse asiassa puut tulvan alla niin kuolee kuivuuteen, ne ei pysty enää hapettomissa olosuhteissa saamaan vettä juuristonsa kautta. Mutta eri kasvilajien tulvan sietokyky, se miten nopeasti ne kuihtuu tulvasissa olosuhteissa, vettyneessä maaperässä, niin vaihtelee. Jotkut ei kestä sitä paljon ollenkaan, jotkut kestää aika hyvin. Ja tämä sitten rajaa sitä kasvilajistoa, mitä tulvan alaisissa paikoissa esiintyy. No, tulva on monenlaista ja näihin luontotyyppeihin ja kasvillisuuteen vaikuttaa aika paljon tulvan ajoittuminen. Et yleensä tulva vaikuttaa kaikkein voimakkaimmin kasvukauden aikana, keväällä, kesällä, mutta taas talvella, kun kasvit on lepotilassa, puutkin on lepotilassa, niin tällaiset talvitulvat ei vaikuta niinkään voimakkaasti. Ja tämä on yksi syy, minkä takia tulvametsät on Etelä-Suomessa erityisen uhanalaisia, koska täällä ei nykyään ole enää paljon lumitalvia, niin ei ole kevättulvaakaan, niin tämä tulvavaikutus on heikentynyt. Talvitulvat ei korvaa kasvukauden aikaisen kevättulvan vaikutusta. Tulvan kesto vaikuttaa, että onko joku paikka tulvan peitossa pari päivää, viikon, 4 viikkoa. Tätä on jonkun verran mä itsekin Pudasjärvellä tutkinut, ja jos kasvukaudesta 60% on kasvupaikka tulvan alla, niin siellä ei ole mitään puustoa, se on ihan avointa luonnon tulvaniittyä. 60-25% kasvukaudesta tulvan alla niin on yleensä pajukoita, pajuviitoja ja siitä sitten koivikkoja vähän ylempänä. Myös tulvan toistuvuus vaikuttaa. Osuuko se tulva johonkin paikalle kerran joka vuosi, kerran 5, kerran 10, kerran 20 vuodessa. Näyttää siltä, että jopa kerran 20 vuodessa johonkin paikkaan osuva vähänkin pidempikestoinen tulva niin vaikuttaa kyllä jo puulajikoostumukseen. Tämän vesipeiton lisäksi toinen elementti tulvissa on se, että tulva tuo kiintoainesta sedimenttiä sinne tulva-alueelle, ja se rehevöittää sitä maaperää. Ja toisaalta se myös tukahduttaa sammalia. Et jostain syystä sammalet ei kestä juuri lainkaan tällaista tulvan tuomaa sedimenttiä. Et lähes kaikki sammalet kyllä kestää aika hyvin märkyyttä. Melkein mitä tahansa sammalta voi kasvattaa akvaariossa, mutta ne ei kestä sitä sedimenttiä, minkä tulva voi tuo mukanaan. Sedimentin määrä tietysti riippuu sitten sen tulvan kiintoainespitoisuudesta, miten sameita se vesi on ja miten pitkään se tulva peittää jonkun alueen. No ennen kuin mä menen yksityiskohtaisemmin noihin eri metsäluhti- ja tulvametsätyyppeihin, niin todettakoon vielä, että tulvametsät on sellaisia paikkoja, että niihin nousee tulva, mutta ne kuivuu kesällä. Ja koska ne kuivuu kesällä, niissä on yleensä ei ole mitään suokasvillisuutta, niissä ei synny turvetta. Ja usein tuon sedimentin takia niin se maaperä on semmoista kerroksellista. Jos sinne kaivaa kuopan, niin näkee, että okei, nyt joitakin vuosia sitten tulva on tuonut tällaisen sedimenttikerroksen tänne. Ja toisin kuin tämmöisessä klassisessa metsän maannos, jossa on tämmöinen niin sanottu potsolimaannos, eli siellä huuhtoutumiskerros ja rikastumiskerros. Ja se on ihan erinäköistä, kun sen kaivaa auki. No metsäluhdat taas on yleensä tulvasia, mutta ne on ympäri vuoden märkiä. Eli ne ei kuivu myöskään kesällä. Eli ne on sen verran alempana jokivarressa tai järvenrannalla tai niihin tulee jotain muita
muita pintavesiä, ja pintavesivalunta on usein se termi, mitä käytetään, niin ne pysyy ympäri vuoden märkinä. Mutta toisaalta, kun niissä on jatkuva pintavesivaikutus, niin ne on yleensä sitten kesällä hapekkaita, se maaperä ei ole hapetonta, ne on liikkuvia pintavesiä, niin silloin niissäkään turvetta ei muodostu kovin paljon. Eli niissä on vain hyvin ohut turvekerros. Mutta kaiken kaikkiaan turvametsät ja metsäluudet on hyvin, hyvin erilaisia, erinäköisiä luontotyyppejä. Että ei ole mitään yhtä kuvaa, jolla voisi kertoa, että tältä turvametsä näyttää, tältä metsäluhta näyttää. Tässä on pari kuvaa nyt, miten sitä tulvaa voi luonnossa havainnoida. Tuossa nyt on kuvia, miten tulvan tuomaa ryönää kertyy sitten puiden ja pensaiden oksille. Vasemmalla näkyy lepärungolla tuommoisia hiippasammal tuppaita. Siihen tulva on noussut tuon alemman tuppan kohdalle ja siinä näkyy tuommoista harmaana sitä tulvan tuomaa lietettä ja sedimenttiä. Tuossa on ollut se edellisen tulvan raja noiden kahden sammaltuppaan välissä. Sitten tästä metsäluhtien ja tulvametsien kasvillisuudesta. Niin kuin mä sanoin, niin on hyvin monenlaisia, niitä on erilaisia ja usein ne on niin kuin vyöhykkeinä. Ne edustaa sellaista vaihettumisvyöhykettä jostain märästä avoluhdasta ja sitten vähän kuivempia vyöhykkeitä, tulvametsää ehkä ja sitten ylempänä tavallista metsämaata. Ja ne voi olla aika kapeina vyöhykkeinä ja joskus sellaisina mosaikkimaisina laikkuina. Ja se lajisto, mitä niistä löytyy, niin ei ole mitään tällaisia ihan ehdottomia, helppoja tunnuslajeja. Että voisi sanoa, että kun tämä kasvi löytyy, niin sitten varmasti tiedän, että tässä on tulvametsä tai metsäluhta. Et usein ne valtalajit on sellaisia kasvilla, jotka menestyy myös muualla kuin tulvametsissä ja metsäluhdissa. Et monesti niiden tunnistaminen kasvillisuuden kautta tapahtuu enemmänkin lajien puuttumisen kautta. Et tietyt lajit ei kestä tulvaa, niin niitä ei löydy sen paremmin tulvametsistä kuin metsäluhdistakaan. Mä menen näihin vähän tarkemmin sitten myöhemmin. Mikä näissä pitää muistaa, erityisesti tulvametsissä, niin ne on usein aika vahvasti kulttuurivaikutteisia ja nuoria sukkessioasteita. Eli ne tulvametsät, mitä nykyään löytyy, niin ne on usein ollut aikaisemmin maatalouskäytössä. Ne on ollut ehkä 50-100 vuotta sitten laitumia, niittyjä, peltojakin ehkä, jotka on ehkä sen tulvasuuden takia sitten hylätty ja jätetty metsittymään. Eli ne voi olla aika suhteellisen nuoria metsiä ja niissä vielä näkyy se vanha kulttuurivaikutus ehkä lajistossakin. Ja ennen kuin meidän yksityiskohtiin, niin yleissääntö on se, että kummassakin näistä luontotyyppiryhmässä niin metsä- ja suovarvut on niukkoja. Ei löydy puolukkaa, ei löydy mustikkaa, mutta yleensä ei löydy myöskään sitten suovarppuja, ei ole juolukkaa, ei ole vaivaiskoivua, ei ole muita yleisiä soidenvarpuja. Jostain syystä niin kanervakasvien heimon lajit ei siedä tulvaa. Ja näissä on yleensä niukasti sammalia. Et tulvametsistäkin metsäsammaleet puuttuu, ei ole seinäsammalta, ei ole kerrossammalta. Mutta monesti näistä puuttuu myös varsinaiset suosammaleet. Eli näissä metsäluudissakaan ei ole yleensä kovin yhtenäistä rahkasammalpeitettä. Mikä todennäköisesti johtuu just siitä tulvasuudesta, että rahkasammaleetkaan ei kestä tulvan tuomaa sedimenttiä. No tässä on nyt pari kuvaa, mä en kuvittelekaan, että näitä kovin moni pystyisi tuntemaan. Nyt on muutama tämmöinen sammallaji, jotka on erikoistuneet tulvasiin kasvupaikkoihin. Poimulehvä sammal, joka kasvaa joskus muuallakin, mutta tykkää tulvasista paikoista. Aika harvinainen, suhteellisen eteläinen laji. Keskellä on
tulvasammal nimeltäänkin, joka kasvaa puiden tyvillä, pajujen rungoilla, paikoilla, jotka jää tulvan alle. Tällainen hiuskoukkusammal, joka on usein myös puiden juurilla, puiden tyvillä, joskus kivilläkin tulvasilla paikoilla. Et muutama tämmöinen vähän hankalampi tulvasta riippuvainen laji kyllä sitten löytyy. Ja nämä tulvametsäthän ei ole varsinainen niin kuin metsätyyppi, niitä ei ole sellaisena käsitelty, vaikka itse asiassa meidän metsätyyppijärjestelmän kehittäjä A.K. Kajander niin teki väitöskirjansa nimenomaan tulvametsistä ja tulvasista alueista, mutta siitä huolimatta tulvametsät ei ole omana tyyppinään yleensä otettu mukaan mihinkään metsätyyppijärjestelmiin. Meillä on erilaisia metsätyyppioppaita, niin ei niistä yleensä löydy tulvametsää omana metsätyyppinään. Tulvametsät on usein kuviotiedoissa luokiteltu lehdoiksi tai lehtomaisiksi kankaiksi. Ja suokasvillisuutta tyypitellessä, kun on erilaisia suotyyppejä, niin niissä kyllä yleensä mainitaan luhdat omana suotyyppiryhmänään, mutta käytännössä kuviotiedoissa monesti niin luhdatkin on sitten kirjattu, että puustosia soita, ruohokorpia, tervaleppä korpi on usein sellainen iskusana, että voi vähän epäillä, että olisiko tuolla joku luhta. Et varsinaiset tervaleppäkorvat, niin mä en ole elämäni aikana monesti sellaiseen törmännyt, että tervaleppävaltaiset kosteikot on usein luhtia. Ja se, että tässä on tämmöistä hapuilua, että sama kuvio voidaan kyllä metsätyyppijärjestelmässä ihan hyvin luokitella kostea lehto, vaikka se sitten otetaan suojeluun metsojärjestelmässä metsäluhtana. No, metsäluhdat sitten omana ryhmänään, nämä on siis tulvasia, mutta ei aina. Et voi löytyä metsäluhtaa, johon ei koskaan tulva nouse, mutta missä se ympärivuotinen pintavesivaikutus on niin voimakas, että se ei lähde soistumaan, mutta ei myöskään kuivu. Usein ne on aika avoimia, että sieltä löytyy tämmöisiä vesiallikoita, lätäköitä, paljasta maata, mutaa, lätäköitä, ruoppaa. Ja toisaalta voi olla sitten vähän kuivempia mättäitä ja puiden tyvillä voi olla sitten kuivempien paikkojen kasvillisuutta. Näitä on erityisesti järvien ja myöskin meren rannoilla. Turvetta voi olla vähän, yleensä semmoinen 50-20 senttiä. Joissakin etelärannikon tervaleppävaltaisissa metsäluudissa voi olla metrikin turvetta, mutta se on aika poikkeuksellista. Ja näissä valtapuu on etelässä yleensä tervaleppä, joskus hieskoivu, pohjoisessa koivua ja harmaa leppää. Ja luhtiin kyllä sitten liittyy tämmöistä tunnuslajistoakin. Nyt on iso joukko, on rentukkaa, vehkaa, kurjenmiekkaa, järvikortetta, kurjenjalkaa ja muita, jotka luokitellaan luhtalajeiksi. Mutta niitäkin voi olla sitten joskus niukkoina muilla suotyypeillä. Sitten on aika usein heiniä, saroja, kastikoita yleisesti, mutta ei kovin runsaina. Ja muihin suotyyppeihin verrattuna, niin näissä luhdissa on yleensä niukasti sammalta. Ja rahkasammalten puuttuminen tai niukkuus on se, mikä usein pistää silmään. On muutama sammallaji, semmoisia luhtakuirisammal ja otaluhtasammal, jotka on ehkä luhdille tyypillisimpiä. Joku rahkasammalki, erityisesti tämmöinen okarahkasammal, niin pärjää kohtuullisesti luhdissakin, mutta ei niissä ei koskaan ole semmoista yhtenäistä sammalkerrosta kuin useimmilla muilla suotyypeillä. Ja tässä hankkeessahan me on tutkittu nimenomaan metsäluhtia, niin sitten on toki myös pensasluhtia, on avoluhtia, ja nyt ei ole vielä mitään jyrkkää rajaa, että kuinka puustoinen sen jonkun kuvion pitää olla, että se kelpaa metsäluhdaksi ja koska pitää todeta, että tämä on tämmöistä pensasluhtaa.
Mä oon itse ollut sitä mieltä, että niin kuin pajuvaltainenkin luhta voidaan käsitellä metsäluhtana. Ja mistä nämä pitää erottaa? Lähinnä on sitten jotain reheviä suotyyppejä, ruohokorpia, nevakorpia, jotka voi olla lehtipuuvaltaisia, mutta niissä on yleensä yhtenäinen rahkasammalkerros siellä pohjalla. Sitten on harvinaisena muitakin tervaleppävaltaisia luontotyyppejä. Joissakin lehdoissa voi olla tervaleppävaltapuuna. Joskus poikkeuksellisesti etelässä tervaleppä voi olla myös tulvametsien valtapuu. Tässä on nyt täältä etelärannikolta tämmöinen talvinen kuva metsäluhdasta. Tuossa on hieskoivua ja tervaleppää ja heinätuppaita ja sitten tuolla näkyy ihan avovettä. Vähän kesäisempi kuva tervaleppävaltaisesta luhdasta. Tuolla näkyy tämmöistä paljasta ruoppapintaa. Nyt mä yritän tämmöisellä nuolella osoittaa, mutta ei se näytä liikkuvan. Mutta tuolla vasemmassa alakulmassa näkyy tuommoista paljasta ruoppapintaa ja sitten noiden tervaleppien tyvellä on vähän tuommoista kuivempaa pintaa. Sitten eteläinen koivuluhta. Tuolla nyt näyttää sarat ja heinät vallitsevan, mutta tuollakin sitten alareunassa ainakin näkyy tuommoisia pieniä saniaisia. Toi on nevaimari, joka on hyvin tyypillinen luhtalaji. Mutta tuossakaan luhdassa, tuollakin luhdassa, niin sammalia oli erittäin niukasti. Ja tämä on pohjoisesta tämä luhtakuva Oulun läheltä Piimäperästä. Ja usein nämä luhdat voi olla aika tämmöisiä ryteikköisiä, tiheää pensaikkoa, että niistä ei tahdo päästä läpi kulkemaan. Tuolla on paitsi harmaa leppää, niin myös pajuja ja tuomi on aika runsas tuolla. Joskus tämmöiset lähteiset paikat voidaan käsitellä myös luhtina. Tuolla purkautuu lähdevettä, näkyy kuinka rauta hapettuu, kun se nousee pohjavedestä ylös. Rentukka alkaa kukkimaan tuossa kuvan keskellä. Mesiangervo on just, lehdet alkaa aueta. Mutta sammalia on tuollakin paikalla aika niukasti. No tulvametsistä ne pitää käsitellä vähän useampana alatyyppinä. Ensimmäisenä tässä on tämmöiset rehevät, runsasravinteiset tulvametsät, joita on usein melko pientenkin virtavesien purojenkin vartailla aika kapeana vyöhykkeenä. Ja nämä on myös usein tämmöisiä hyvin pensaikkoisia, pusikkoisia paikkoja, useimmiten savimaalla, ympäri vuoden aika kosteita, ei märkiä, mutta kuitenkin kosteita. Harmaa leppä, tuomi, tiheä pajukko on näissä tyypillistä. Ja näissä vallitsee tämmöiset isot korkeat ruohot, mesiangervo, nokkonen, vuohenputki, joskus isoja saniaisia, ranta-alpia, monia muita lajeja, jotka kyllä sitten esiintyy joillakin muillakin luontotyypeillä, kosteissa lehdoissa ja joskus metsäluhdissakin. Tämmöistä tiheätä mesiangervoa ja harmaa leppää. Mun mielestä nämä on kuitenkin niin kuin vakaita luontotyyppejä, että tämä ei ole mikään välivaihe, vaan nämä on niin tulvasia paikkoja, että siellä ei sitten kuusi pärjää ollenkaan, että ne pysyy luontaisesti lehtipuuvaltaisina. Tässä on pohjoisemmasta Temmeksestä Ängeslevänjoen varresta tämmöistä harmaaleppä tuomivaltaista tulvametsää. Taas etelässä tässä on vaahteraa ja tulvainen paikka. Niin kuin näette, tässä on sama paikka viime helmikuussa, jolloin Vantaanjoen vesi oli erityisen korkealla. Se on jäänyt talvitulvan alle ja sama paikka kesällä. Sitten on tulvapenkkojen, tulvapenkat omana alalajinaan.
Ne on kanssa yleensä virtavesien äärellä, ihan siinä no, jokipenkalla. Mutta nämä on myös yleensä koivuvaltaisia, joskus pihlajaa, haapaa ja vähän yllättäviä lajeja. Kielo tuntuu olevan Pohjois-Suomessa näissä usein valtalaji, joskus kurjenpolvea, lillukkaa. Ja nämä on usein luokiteltu ehkä keskiravinteisiksi lehdoiksi tai lehtomaisiksi kangasmetsiksi, mutta metsävarvut ja metsäsammalet on hyvin niukkoja. Tässä on etelästä nyt kuitenkin haapavaltaista, vähän tulvametsää aikaisin keväällä. Näkee, että tuo maa on lietteen peitossa, että tuossa on ollut tulva, joka on tuonut sinne paljon sedimenttiä. Tämä on Pudasjärveltä Iijoen tulvapenkkaa, koivuvaltaista, kielo on valtalaji tuolla. Pudasjärveltä taas tulvapenkan tulvametsää. Tuolla oikealla näkyy Iijoki, tässä on tämmöinen vähän kuivempi tulvapenkka, joka jää kyllä tulvan alle, ja sitten tämä laskee tuonne vasemmalle, tuolla on tuommoinen tulvatasanne sitten taaempana. Joskus aika rehevä, tuossa on Muhokselta, tuossa on lehtokuusamaa kasvaa myös. Sitten on tulvametsät tasanteilla. Tämä on siellä sen tulvapenkan takana useimmiten. Aina sitä tulvapenkkaa ei toki synnykään. Nämä on yleensä hieskoivuvaltaisia. Niissä on useimmiten korkea heinikko, korpikastikke ja niittylauha on ne tavallisimmat valtalajit. Sitten on jotain nuokkutalvikkia. Mesimarja on aika yleinen, suojakorpiorvokki, joskus metsäkortetta tai peltokortetta ihan luontaisesti. Ja nämä on usein myös nimenomaan näitä entisiä laitumia, entisiä niittyjä, jotka on sitten jätetty metsittymään. Ja etelässä nämä on erityisen uhanalaisia, koska nämä alkaa kuusettua, kun tulvaisuus on vähentynyt. No tässä on tämmöistä aika nuorta koivikkoa Helsingin Porvarinlahdelta. Ja taas pohjoisesta Pudasjärveltä jälleen koivikkoa ja tuolla on tuommoinen yhtenäinen heinikko koivikon alla. Iijoki on tuolla auringossa. No tässä on taas vähän toisenlaista, toisen näköistä tulvatasanteen tulvametsää, edelleen koivuvaltaista. Ja tämä ei ole metsäkortetta, vaan tämä on peltokorte. Mä itsekin olin tuolla suunnilleen kävellyt parikymmentä metriä ennen kuin mä älysin, että hei, että eihän tämä metsäkorte, tämähän on peltokorte, joka on yleinen peltorikkaruoho, mutta jolla on myös ihan tällaisia aitoja luonnonkasvupaikkoja. Ei mitään sammalia, kesällä aika kuiva paikka, toki hyvin mättäinen, että tuolla voi olla tuommoisia vähän märempiä kuoppia. Ja kanssa tämmöistä aika nuorta koivikkoa. Että tällaisten paikkojen niin kuin erottaminen, kun joku maatalousmaa hylätään, niin useinhan sinne tulee ensimmäisenä koivikkoa. Mutta jos se on tulvainen paikka, niin sinne lähtee sitten kehittymään tulvametsää. No merenrantojen tulvametsiä käytiin jonkun verran läpi. Niitä on erityisesti Perämeren alueella, jonkun verran sitten muuallakin Pohjanlahden rannikolla. Mä vähän suhtaudun epäilen siihen, löytyykö etelästä Suomenlahden rannikolta oikein varsinaisia tulvametsiä. Tervaleppaluudet on täällä yleisiä, mutta tulvametsät on ehkä hyvin kapea vyöhyke sen luhdan yläpuolella. Mutta tuossa kuvassa on nyt tämmöinen maannoskuva. Tuossa on ohut tuommoinen kangashumuskerros ja alla sitten hiekka. Hiekkamaa, jossa ei erotu mitään huuhtoutumista tai rikastumiskerrosta. Tässä on Oulun läheltä taas ihan hyvin läheltä rantaa, harmaaleppävaltaista tulvametsää, vähän ylempää sitten tällaista hieskoivuvaltaista tulvametsää. Pari sanaa sitten vielä
jos näitä tulvametsiä tai metsäruuhkia on löytynyt, niin voiko niitä sitten hoitaa, voiko niitä lähteä ennallistamaan. Mä en ole tähän puoleen kovin hyvin perehtynyt, mutta yleisperiaatteena on tietysti se tulvaisuuden ja märkyyden varmistaminen. Vesistökunnostuksen yhteydessä voidaan pyrkiä siihen, että tietyt alueet sitten säilyisivät tulvasina. Joskus on viritelty jopa tämmöisiä putkipatoratkaisuja, joilla voidaan nostaa vettä johonkin puron varteen tulva-aikaa. Ja metsäluhtien osalta sopii vähän samat ohjeet kuin ylipäänsä kosteikkojen ennallistamiseen. Voidaan tukkia mahdollisesti siellä olevia ojia, ehkä johtaa kuivatusvesiä jostain muualta sinne luhtaan. Ja etelässä tietysti kuusen poistoon on yksi tärkeä hoitokeino. Kun kevät tulvat vähenee, niin kuusi alkaa levitä näihin viimeisiinkin tulvametsiin. Tässä nyt on yksi kuva tämmöistä tuolta Kymijoen varrelta Kouvolasta. Tämä nyt on aika korkealla, mutta tuonnekin joskus on tulva noussut, että se on ollut koivuvaltaista, mutta nyt alkaa jo aika voimakkaasti kuusettumaan. Tuon hoitokeinona voisi olla kyllä vähän sama kuin lehdoissakin, että kuusta poistetaan. Ja vesistöjen kunnostuksen yhteydessä voidaan tietysti palauttaa vesi, joku oikaistu puron uoma, niin voidaan palauttaa se vesi sinne vanhaan uomaan. Tässä on tämmöinen vanha kuivunut, ei vielä täysin umpeen kasvanut uoma Karkkilasta. Tässä vielä lopuksi kuva, joka ei ole tulvametsää. Tämä on tämmöinen nevakorpi. Koivu ja tervaleppä siellä vallitsee, mutta jos tuosta kuvasta ei näy, tuossa näkyy raadetta, mutta tuolla on ihan yhtenäinen rahkasammalkerros. Tämä ei kelpaa tulvametsäksi eikä metsäluudaksi, mutta toki muuten arvokas luontotyyppi. Et pääosin nämä luontotyypit, joihin näitä metsäluhtia ja tulvametsiä voi sekoittaa, on nekin usein myös metsäkelpoisia luontotyyppejä. Erilaisia lehtoja tai reheviä soita. Mutta tämä tällä erää. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella. Kiitos, Krister. Hienoja kuvia ja näyttääkö tutulta nämä luontotyypit teidän metsänne osalta. Meillä on tässä nyt semmoinen kysymys, eikö niin, Heli? Eli kun nyt olette nähneet tämän esityksen tai muutenkin tunnette aihetta, niin tässä voisi nyt arvioida, että onko sinun tilallasi tulvametsiä tai metsäluhtia. Tuossa on tuolla yläreunassa tuollainen kysely, jonne voitte vastata kyllä, ei, en osaa sanoa. Eli reippasi sinne vastaamaan. Sä voisit, Riitta, lukea, onko sulla ne ennakkokysymykset siinä esillä? Mä voisin niihin kommentoida nopeasti. Mulla ei ole ennakkokysymyksiä esillä, onko Minnalla siinä tai jollakulla muulla. No ainakin yksi ennakkokysymys oli, että miten pienialaiset kohteet, kuinka pieni tulvametsä tai metsäluhta on arvokas. Noin niin kuin ekologin näkökulmasta tai uhanalaisten lajien näkökulmasta, niin ei mitään alarajaa ole. Et hyvin pienikin kohde voi olla arvokas. Ja usein nämä onkin hyvin pieniä, että puhutaan ehkä muutamista hehtaareista, 10 hehtaarista, kun tarkastellaan luhtia ja tulvametsiä. Ja toinen ennakkokysymys liittyy voimalaitospatoihin ja säännöstelyyn, ja onko niin kuin säännöstelyn luoma tulvavaikutus niin kuin arvokasta ja otettavissa huomioon, niin mun mielestä sillä ei ole mitään merkitystä, että miten se tulva tulee sinne, että jos se on säännöstelyn seurausta, niin se on tulvaa, ei kasvit tiedä ja eliöt ei tiedä, että onko se säännösteltyä tulvaa vai ei. Ja kuitenkin suuri osa Suomen vesistöistä on enemmän tai vähemmän säännösteltyä, niin rajan vetäminen sitten siihen olisi aika vaikeaa. Okei, kiitos, Krister. Jatketaan eteenpäin, ja se nyt tässä kyselyssä niin näyttää siltä, että noin puolella vastanneista on tietävät, että heillä on tulvametsiä ja metsäluhtia, ja täällä on vielä jokunen
jokunen henkilö, joka ei osaa sanoa, toivottavasti tämän päivän jälkeen pystyy tunnistamaan, ja varsinkin kun katsotaan noilla meidän työkaluilla, että löytyykö omalta maalta potentiaalisia kohteita. Nyt mennään seuraavaan aiheeseen, eli Riitta Raatikainen ja Leena Lehtomaa kertoo sitten tavoista, jotta jos tämmöinen tulvametsä ja metsäluhta löytyy sitten omalta maalta, niin mitä sitten voisi tehdä? Ole hyvä, Riitta. Kiitos. Oikein hyvää iltaa minunkin puolesta, eli olen Riitta Raatikainen ja työskentelen Suomen metsäkeskuksessa luonnonhoidon johtavana asiantuntijana ja nimenomaan vapaaehtoisen suojelun ja luonnonhoidon edistäminen on niitä tärkeimpiä tehtäviä ja nyt tänä iltana kerron erityisesti nyt näihin metsäluhtiin ja tulvametsiin liittyen, että millaisia mahdollisuuksia on vapaaehtoisesti niitä suojella ja myös tehdä niitä kunnostustoimia. Moni teistä on voinut kuullakin Metso-ohjelmasta, eli Metso-ohjelma on metsien suojeluohjelma, joka käynnistyi reilu 10 vuotta sitten ja jatkuu vielä tuonne vuoteen 2025 saakka, mahdollisesti pitempäänkin. Metso-ohjelmassa on keskeinen asia se, että se perustuu vapaaehtoisuuteen. Eli suurin osa näistä metsäohjelman aikana tehdyistä suojelusopimuksista on lähtenyt sieltä metsänomistajan aloitteesta. Eli on lähdetty selvittämään sitä, että onko metsänomistajilla sellaisia kohteita, jotka soveltuu vapaaehtoiseen suojeluun. Metsäohjelmassa on useita suojelukeinoja ja tänään kerromme niistä sitten myöhemmin tarkemmin, mikä keino sopii millekin kohteelle. Ja näissä suojelukohteissa voidaan myös tehdä kunnostustoimia, jolla niitä toimenpiteitä, mitä yleensä ihminen on vaikuttanut siihen elinympäristöön, niin voidaan tehdä palauttavia toimenpiteitä, jotta se elinympäristön tila palautuu. Suojelu on maanomistajalle myös mahdollisuus saada tuottoa metsästään, eli suojelusta maksetaan metsäohjelmassa korvaus, eikä näistä luonnonhoitotöistä aiheudu kuluja. Ja näitä suojelusopimuksia voidaan tehdä monenlaisille kohteille. Voi olla tällaisia lakisääteisiä kohteita, mutta myös muita arvokkaita elinympäristöjä, joissa on se monimuotoisuudelle tärkeitä rakennepiirteitä. Ja elinympäristöjä on useita erilaisia. Yleisin elinympäristö, minne suojelusopimuksia on tehty, on esimerkiksi pienvesien lähimetsät, mutta myös paljon on tehty sopimuksia tällaisille vanhoihin metsiin, jossa on pitkään ollut tämmöinen häiriötön tila ja on syntynyt jo lahopuustoa. Ja nämä tulvametsät ja metsäluhdat ovat myös elinympäristöjä, joille näitä suojelusopimuksia voidaan tehdä. Ja on hyvin tyypillistä, että metsänomistajan suojelusopimukseen sisältyy useita eri elinympäristöjä ja ne voivat myös sijaita toisistaan erillään. Ja nämä sopimusalueen koko voi vaihdella. Pienimmät sopimukset ovat olleet alle hehtaarin laajuisia ja sitten mennään ihan kymmeniin hehtaareihin tapauskohtaisesti. Tuo suojelukorvauksen tärkein peruste on puumäärä kaikissa noissa keinoissa, eli se puuston määrä on se tärkein tekijä, millä tuo korvaus määräytyy. Myös pinta-alalla ja sitten laskennassa käytettävällä kantohinnalla on myös merkitystä. Ja tämä Metso-ohjelma on siitä hyvä, että tästä suojelusta, selvityksistä tai sopimuksen laadinnasta ei aiheudu maanomistajalle kuluja. Ja maanomistaja, vaikka hän pyytää tämmöisen suojeluselvityksen, niin voi kuitenkin aina pyörtää niin kuin aikeensa, eli se selvitys ei velvoita maanomistajasopimuksen tekoon.
No metsäluhdat ja tulvametsät Metso-ohjelmassa, niin kerroin tuossa aiemmin, niin on näitä lakisääteisiä kohteita. Ja metsälaissa on 10. pykälässä lueteltu erityisen tärkeitä elinympäristöjä, joiden osalta maanomistajan tulee turvata se, että näiden elinympäristöjen ominaispiirteet säilyvät. Ja siellä on suoelinympäristökohdassa mainittu luhdat omana elinympäristötyyppinään. Eli sellaiset luhdat, joissa on eri rakenteista lehtipuustoa, pensaskasvillisuutta sekä pintavesien pysyvä vaikutus, niin kuin Krister tuossa äsken näitä luhtia kuvaili. Metsälaissa on kuitenkin tämmöiset yleiset vaatimukset, eli tämmöiset hyvin laajat kohteet eivät ole metsälain mukaisia, vaan siellä tuo pienialaisuuden osalta on noudatettu noin 2 hehtaarin kokoa, eli sitä laajemmat kohteet eivät ole sitten metsälain mukaisia, mutta silti Metso-ohjelmassa kuitenkin nämä laajatkin ovat suojeluun sopivia. Luonnonsuojelulaissa on lueteltu suojeltuja luontotyyppiä ja tervaleppäkorvet, jotka ovat siis yleensä luhtaisia, ovat luonnonsuojelulailla suojeltuja luontotyyppejä. Ja myös niiden osalta pitää metsänomistajan säilyttää kohteet niin, että niiden ominaispiirteet säilyvät. No tässä Metso-ohjelmassa on sitten ihan itsessään määritelty näitä elinympäristöjä, joita voidaan vapaaehtoisen suojelun keinoin turvata. Ja siellä Metso-ohjelmassa on omana kohtanaan mainittu tulvametsät ja metsäluhdat, että ne ovat kohteita, joita voidaan näihin vapaaehtoisiin suojelusopimuksiin ottaa mukaan. Ja näitähän on nimenomaan vesistöjen ja pienvesien jokien varsilla. Ja kuten tuossa totesin, niin myös ne laajemmat metsälakitulkintaa laajemmat kohteet ovat siten suojeluun sopivia. Ja myös nuo kunnostuskelpoiset kohteet. No sitten tarkemmin näistä suojelukeinoista. Eli ympäristötukisopimus on yksi suojelukeino tässä Metso-ohjelmassa. Ja Metsäkeskus myöntää tätä ympäristötukikorvausta elinympäristöjen turvaamiseen. Ja rahoitus tulee vuosittain maa- ja metsätalousministeriön myöntämänä. Ja tämä ympäristötukisopimus on 10 vuoden määräaikainen sopimus. Ja näitä on varsin pitkään jo tehty näitä sopimuksia ja vuosittain näitä sopimuksia päättyy. Ja aina kun sopimus päättyy, niin voidaan maanomistajan kanssa sitten tarkastella sitä, että voidaanko tehdä uusi 10 vuoden sopimus. No pääosin nämä ympäristötukisopimukset ovat pienialaisia. Keskikoko on noin 3 hehtaaria näillä sopimuksilla. Ja yleensä niissä on tosiaan useita elinympäristöjä, esimerkiksi pienvesikohde ja sen ympärillä oleva tulvametsä tai metsäluhta sopii hyvin ympäristötukikohteeksi. Ympäristötuessa niin korvaus määräytyy puuston kokonaismäärän pinta-alan mukaan ja sitten siinä tarkastellaan myös metsäkiinteistön muita hakkuumahdollisuuksia ja sitten laskennassa käytetään alueen sen hetkistä keskikantohintaa, jossa on 3 viimeisen vuoden hinnat huomioituna. Ja ympäristötukikorvaus maksetaan kertakorvauksena sopimuskauden alussa, eli sitä ei makseta vuosittain, vaan koko 10 vuoden jakso kerralla. Ja
kun tämä ympäristötukikorvaus on metsätalouden kannusteita, niin nämä kaikki metsätalouden kannusteet, esimerkiksi taimikon hoitoon tai suometsän hoitoon, niin ne ovat tällä hetkellä verotettavaa pääomatuloa, eli myös tästä ympäristötuesta metsänomistaja joutuu sitten maksamaan veron. Ja koska tuo korvauksen laskenta on sillä lailla aika monimutkainen tai tämmöinen vaatii ammattitaitoa, niin meillä Metsäkeskuksessa asiakasneuvojat ja myös muut metsäalan palveluntarjoajat niin avustavat maanomistajaa tuossa hakemuksen laatimisessa. Eli ympäristötuki, yksi hyvä mahdollisuus turvata myös tulvametsiä ja metsäluhtia. Ja seuraavaksi annan puheenvuoron Leena Lehtomaalle. Hän kertoo pysyvän suojelun vaihtoehdosta metsäohjelmassa. Joo, kiitos. Kiitos Riitta. Joo, mä olen Leena Lehtomaa Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Olen siellä luonnonsuojeluyksikössä ylitarkastajana ja metso-ohjelma kuuluu yhtenä tehtävänä mulle. Ja nappasin tuolta Metson polku-sivustolta tuon pysyvän suojelun vaihtoehdot metso-ohjelmassa. Siihen oli niin hyvin kiteytetty tuo kokonaisuus, mitä pysyvä suojelu metsossa tarkoittaa. Toki ELY-keskuksen on mahdollista tehdä myös tällaisia luonnonsuojelulain mukaisia 20 vuoden suojelusopimuksia, mutta nyt kun aiheena on metsäluhdat ja tulvametsät, niin niihin se 20 vuoden määräaikainen suojelu ei oikein istu. Ja muutenkin määräaikaisia tehdään lähinnä lajisuojeluperustein. No, pysyvässä suojelussa on kaksi vaihtoehtoa. Toinen on, että maanomistajan hakemuksesta perustetaan yksityinen suojelualue. En tiedä, kuuluuko siellä taustalla. Mä oon ihan Turun keskustassa, mutta tällä hetkellä täällä soi moottorisaha kyllä ihan tuossa. En tiedä, kuuluuko sinne. Toivottavasti ei häiritse. Ja tämä yksityinen suojelualuehan tarkoittaa sitä, että maan omistusoikeus säilyy edelleen siellä metsän omistajalla, mutta se metsä rauhoitetaan pysyvästi ELY-keskuksen päätöksellä. Ja jotta tällaisen päätöksen voi tehdä, niin maanomistajan kanssa tulee sopia rauhoitusmääräyksistä ja tietenkin siitä korvauksesta. Eli käytännössä kun metsänhoitotoimet estyy, niin sovitaan niistä korvauksista. Ja korvaushan määrittyy ihan sen olemassa olevan puumäärän perusteella. Ja korvaus on toisin kuin tuossa metsätalouden ympäristötuessa, niin se on verovapaata. Ja tosiaan meillä Varsinais-Suomen ELYssä tämä asia menee sillä tavalla, että ELY-keskus luonnostelee tämän rauhoitushakemuksen ja sitten metsänomistaja sen allekirjoittaa ja lähettää sen ELY-keskukseen ja sitä kautta se päätös tehdään, mutta tässä voi olla erilaisia käytäntöjä vähän eri puolilla Suomea. Ja nykyään aika paljon metsossa toimitaan tämmöisten välityssopimusten kautta. Monet metsänhoitoyhdistykset ja myöskin luonnonsuojelupiirit ja muutamat metsäfirmat on myös tehnyt ELY-keskusten kanssa ja myös toki Metsäkeskus myös tehnyt tällaisen välityssopimuksen, jonka kautta näitä metsokohteita välitetään sitten ELY-keskukseen. Ja siinä on tietty sisältö siinä sopimuksessa, että täytetään tämmöinen niin kutsuttu metsolomake, johon kirjataan nämä luontotiedot ja sitten myös puustotiedot toimitetaan, niin se nopeuttaa sitä käsittelyä. Ja sitten sopimusosapuoli saa siitä korvauksen sitten ELY-keskukselta. No sitten tämä toinen tapa pysyvään suojeluun on alueen myyminen valtiolle.
ihan normaalilla kiinteistökaupalla valtio ostaa tämän luonnonsuojelutarkoituksiin myytävän kappaleen, metsäkappaleen. Joissakin tapauksissa, jos puhutaan vaikka esimerkiksi Saaristomeren kansallispuiston yhteistoiminta-alueista, niin se ostettava metsäalue voidaan liittää suoraan puistoon, ja varmaan muissakin kansallispuistoissa on tällainen mahdollinen, jos puistoa halutaan laajentaa. Ja tästä kaupasta maksetaan ihan normaali kauppahinta verovapaana edelleenkin. Ja samalla tavalla, no tässä sanotaan, että kiinteistökaupan saa vireille hakemuslomakkeilla. Käytännössä meillä Varsinais-Suomen ELY-keskuksessa tämä menee sillä, että metsänomistaja on yhteydessä tai sitten tämän välityssopimuksen kautta tulee ELY-keskuksen tietoon ja tarkistetaan ne luontoarvot siinä ja sitten sovitaan hinnasta. Meidän arvioitsija käy sitten arvioimassa sitä puustoa, ellei siellä ole sitten jo niin tuoreet metsätiedot, että niistä voi suoraan hinnan määritellä, että tässä ei varsinaisesti meillä tuollaista hakemuslomaketta ole. Ja sitten vielä näistä aikatauluista, että jos ollaan tekemässä yksityistä suojelualuetta, niin nopeimmillaan se prosessi voisi ajatella, että se olisi ehkä tuommoisen 3 kuukauden sisään valmis. Eli maanomistaja saisi jo rahatkin, mutta käytännössä on monenlaisia asioita, täytyy selvitellä. Jos on vaikka perikunta kyseessä, niin täytyy ehkä pyytää perukirjoja ja selvitellä näitä omistussuhteita ja kenellä on niin kuin varsinaisesti nimenkirjoitusoikeus, jos on perikunta ja tällaisia asioita. Et helposti tuon yksityisen suojelualueen perustamisessa menee sitten jonkun verran enemmän kuin se 3 kuukautta, koska siihen liittyy päätöksen nähtävillä oloaika ja sehän on 30 vuorokautta plus 7 vuorokautta ja sen jälkeen se vasta saa lainvoiman. Mutta sitten jos myydään alue valtiolle, niin siinä kauppakirjan teosta 2 viikon sisään sitten kyllä valtion pitäisi ne maksaa ne rahat. Ja tuossa katsoin meidän omia tilastoja Varsinais-Suomen ELY-keskuksen alueella metsäluhtia ja tulvametsiä, niin meillä on hehtaaritavoitteena 250 hehtaaria, mutta tällä hetkellä meillä on kasassa vasta 43 hehtaaria, että jonkun verran tässä kyllä kirittävää on. Ja nämä on tosiaan sillä lailla hankalia, kun mietin tuossa Kristerin esityksen aikana, että loppujen vuoksi näitä voi niin kuin sekoittaa niin moneen erilaiseen luontotyyppiin, että kyllä meilläkin varmaan on siellä ollut näitä metsäluhtia ja varsinkin tulvametsiä, mutta ne on sitten luokiteltu toisenlaiseksi ympäristöksi. Ja varsinkin jos isoja kokonaisuuksia saadaan suojeltua, niin siellä helposti on sitten näitä, mutta ne ehkä menee sitten sinne ehkä kangasmetsienkin puolelle tai lehtomaisiin kankaisiin. Tai... Joo, mutta tämä oikeastaan nyt tästä pysyvästä suojelusta, ettei tästä sen enempää, ellei sitten tule kysymyksiä sinne chattiin. Kiitos. Kiitos Leena. Eli suojelukeinoina ympäristötuki tai pysyvä suojelu oli meillä tuossa esillä ja tuossa kuitenkin vielä haluan korostaa sitä, että ainahan se ei vaadi sitä suojelua, vaan metsäluhtia ja tulvametsiä voi ihan siellä arkimetsän hoidossakin huomioida siten, että niitä jätetään ja rajataan metsähoitotoimien ulkopuolelle, niin kuin tuossa kuvassa esimerkiksi on tuollaista tulvaista metsää ja sitten tässä on
erittäin hyvin huomioitu se, että on jätetty tänne tätä puustoista reunavyöhykettä myös, että ei ole tuotu sitä hakkuuta ihan tuohon tulvivan alueen reunaan. Ja meillähän metsänhoitoa ohjaa hyvän metsänhoidon suositukset ja suurin osa metsänomistajista on sitoutunut myös metsäsertifiointiin. Ja näissä molemmissa on niin kuin suositus siihen, että luontokohteet huomioidaan, erityiskohteet kierretään, säilytetään lahopuustoa ja vesistöjen ja pienvesien suojakaistat säilytetään. Ja nuo kaikki asiat on sellaisia, jotka edistää myös tulvametsien ja metsäluhtien säilyttämistä. Ja myös nuo säästöpuut on sellainen asia, mikä metsänomistajan tulee aina hakkuissa niitä jättää, niin tämmöiset tulvametsät on hyviä kohteita, joiden läheisyyteen kannattaa keskittää myös sitten noita säästöpuita, jolloin voidaan tuota aluetta paremmin turvata. No, muutama sana vielä sitten metsäluhtien ja tulvametsien luonnonhoidosta, eli sitäkin voidaan tehdä metsäohjelman puitteissa. Ja tosiaan niissä metsäluhdissa ja tulvametsissä on se luonnontila voinut muuttua monestakin syystä, ja yleensä se metsissä on ollut ojitus, joka on kuivattanut niitä, tai esimerkiksi tulvasuojelun takia on ojitusta tai vesiä ohjattu niin, että ne ovat kuivuneet. Myös vesistökunnostukset on voinut vaikuttaa niiden tilaan, ja myös puustorakenteeseen on voinut tulla muutoksia hakkuiden seurauksena. Eli tapauskohtaisesti niitä voidaan myös kunnostaa ja palauttaa vettä niihin. Ja tässä minulla on ihan tämmöinen todellinen esimerkkikohde tulvametsästä tai metsäluhdasta. Tämä oli metsäluhtaa. Eli tällä alueella on ollut oikein hieno metsäluhta, joka on syntynyt sen seurauksena, että tämä puro on virrannut tässä ja se on tulvittanut ja pitänyt vesipintaa tällä alueella korkealla. Mutta sitten ojituksen seurauksena on ohjattu vesi ojien kautta ohi tämän luhta-alueen. Ja tässäkin tälläkin paikalla pystytään ihan tämmöisellä patorakenteella ohjaamaan sitä vettä takaisin tänne purouomaan. Ja sitten jos vielä tukitaan täällä näitä ojia, niin hyvinkin palauttamaan tässä luhtaista aluetta. Ja luonnonhoitotyö voi sisältyä sinne ympäristötukisopimukseen, tai se voidaan toteuttaa myös erillisenä luonnonhoitohankkeena, jolloin yleensä siihen luonnonhoitohankkeeseen kytketään myös muita elinympäristöhoitotoimenpiteitä. Ja tuo luonnonhoitohanke on sellainen, johon myönnetään rahoitusta myös samalla lailla kuin ympäristötukeen, niin Metsäkeskuksen päätöksellä. Ja tukea voidaan myöntää metsäojitusten vesistöhaittojen estämiseen ja korjaamiseen ja sitten näiden elinympäristöjen hoitoon ja kunnostukseen. Ja siellä yleensä aina suunnitellaan näitä toimenpiteitä useamman maanomistajan maalle. Me Metsäkeskuksessa suunnittelemme näitä luonnonhoitohankkeita ja sitten valitaan se toteuttaja avoimella hankehaulla. Ja aloitteita otamme vastaan metsänomistajilta ja pääsääntöisesti aina nämä lähtevätkin nämä hankkeet liikkeelle siitä, että joku metsänomistaja on yhteydessä ja esittää, että voisiko jonkinlaisen toimenpiteen hänen metsässään tehdä. Tähän kirjasin nyt vielä viimeiseen diaan sitten, jos nyt teillä herää kiinnostusta vapaaehtoiseen suojeluun tai luonnonhoitoon, niin Metsäkeskuksesta apuja siihen löytyy. Eli tuossa on meidän alueellisten asiantuntijoiden yhteystiedot tai nimet, ja yhteystiedot löytyvät tuolta Metsäkeskuksen
verkkosivulta, eli jos herää nyt mieleen vaikkapa sieltä Pohjanmaalta, Etelä-Pohjanmaalta ajatus, että mulla voisi olla tämmöinen luhtakohde suojeluun, niin yhteys Jarmo Uimoseen tai sitten itäisellä alueella on toinen Jarmo Laitinen, pohjoisessa Matti Välimäki, etelässä Niina Jungnel ja kaakossa Marjo Ahola. Ja myös minä mielelläni avustan, jos kysymyksiä herää. Eli olkaa yhteyksissä. Kiitos Riitta. Eli keinoja suojeluun on ja näistä tosiaan lisätietoja Metsäkeskuksesta ja ELY-keskuksesta. Meillä on nyt vielä pieni välikysymys tässä, eli varmaan laittaa se tuohon näkyville. Eli halutaan vähän tiedustella, että oletteko kuulleet tästä vapaaehtoisen suojelun mahdollisuuksista ja metso-ohjelmasta aiemmin. Eli siitä näistä eri mahdollisuuksista. Näyttää siltä, että ainakin jo toistaiseksi vastanneista, kaikista vastanneista jokainen on kuullut näistä. Eli hieno homma ja pääset toivottavasti niitä myös hyödyntämään. Nyt mä ehdotan, että pidetään ihan pieni tauko. Meillä on vielä yksi esitys, eli Minna Kallion esitys, miten näitä meidän hankkeessa kartoitettuja alueita voi löytää. Ja pidetään pieni tauko, kello on nyt 18.05, meillä on 18.30 loppumassa. Niin jos tiristetään sillä tavalla, että 18.09, 4 minuutin tauko pidetään ja 18.09 palataan tähän takaisin, niin meillä jää vielä aikaa Minnan esitykselle. Eli pieni tauko paikalla. Täällä host huhuilee vielä riitoilta, jos olette nyt linjoilla, niin eikö ollutkin näin, että tähän osioon oli myös toinen aktivointikysymys. Otetaanko se myös tässä tauolla? Laita se tuohon. Joo, kyllä. Joo, avaa vaan se toinenkin kysymys. Joo, eli tässä tosiaan oli tämä ei ole näkyvissä, mutta nostetaanpas tuo toinenkin tuohon, niin pääsette tauon aikana äänestämään. Eli paikalla olijat voi tässä tauon aikana jo äänestää, että jos tilallasi olisi tulvametsää tai metsäluhtaa, miten suhtaudut sen ennallistamiseen? Pidätkö ennallistaminen tärkeä, koska monet ovat muuttuneet ihmistoiminnan seurauksena? En pidä ennallistamista tärkeää, vaan antaisin kehittyä luontaisesti, en osaa sanoa. Niin tämmöiseen kysymykseen sitten. Sikäli kun tulette tauolta, niin voitte vastata ja myös Minnan esityksenkin aikana sitten voidaan purkaa, jos sen jälkeen. Okei, kello on nyt 18.09 ja jotta pysytään aikataulussa, niin jatketaan ja tosiaan laitettiin tuo kysymys tuohon tauon aikana. Toi kolmas kysymys, että jos tilalla olisi tulvametsä ja metsäluhtaa, niin miten suhtautuu ennallistamiseen? Voitte vastata sikäli, kun tulette tänne, otetaan se sitten tämän esityksen jälkeen. Eli nyt Minna Kallio esittelee ne aineistoja ja työkaluja, millä tavalla tulvametsät sitten voi löytää. Ole hyvä, Minna. Kiitos. Kuuluuko mun ääneni hyvin? Kyllä. Ja pientä elävyyttä saattaa nyt näkyä ruudulla, kun nostan sen edellisen kysymyksen tähän näkymään, mutta ole hyvä ja jatka vaan Kiitos. Eli mun esitykseni otsikko on, miten tulvametsä ja metsäluhtaehdokkaat löydettiin, mutta puhutaan myös vähän siitä, että miten te niitä löydätte. Eli tämä mun esittelyni sisältää tässä potentiaaliset tulvametsät ja metsäluhdat hankkeessa kehitettyjen palvelujen ja aineistojen esittely. Ja mä tosiaan olen Minna Kallio Suomen ympäristökeskuksesta. Mä työskentelen siellä paikkatieto
asiantuntijana ja tässä hankkeessa erityisesti on keskittynyt sitten tähän niin kuin viestintäpuoleen ja siihen, miten näistä kerrotaan muille. Tässä on taustalla aika monimutkainen menetelmän kehittely ja sitä raapaisen hyvin pintapuolisesti. Meillä on kuitenkin täällä ihan mikrofoniyhteydenkin päässä tämän menetelmän kehittäjä ja asiantuntija Pekka Härmä, eli jos teille tulee mieleen kysymyksiä, niin niitä voi jo tämän esityksen aikana tuonne chattiin kirjoittaa myös niin kuin tämän mun esitykseni osalta. Niin voidaan katsoa sitten, että löytyykö niihin vastauksia. No sitten vähän katsotaan, että mistä tätä aineistoa oikeastaan on, mistä päin Suomea. Ja sitten esittelen muutaman sovelluksen, joilla sitä aineistoa pääsee katselemaan. Ja ihan viimeisenä sitten vastasananen tästä hankkeesta itsestään. Eli tämä tulkintamenetelmä, näitähän ei ole ollut siis hyvin tiedossa, että missä tällaisia kohteita sijaitsee. Ja niin kuin tässä jo ollaan kuultu, niin jonkin verran saattaa sekaantua myös muihin kohteisiin, niin sen takia näitä on nyt sitten haluttu aivan erikseen etsiä. Ja nykyäänhän monet aineistot on avoimia, eli niitä voidaan käyttää niin kuin moniinkin tarkoituksiin kuin aikaisemmin saattoi olla niin kuin jollain yksittäisellä viranomaisella vaan omassa käytössä. Varsinkin paikkatietoaineistoja niin on valtavat määrät nykyään käytettävissä eri tiedontuottajilta ja niitä sopivasti yhdistelemällä ja sitten vielä lisäämällä tähän tällaisen satelliittikuvatulkinnan, niin saadaan paljon sellaista tietoa esiin, mikä on aikaisemmin ikään kuin ollut kyllä olemassa, mutta vähän piilossa siellä aineistojen uumenissa. Ja tässä on käytetty tällaisia aineistoja, että missä näitä tulvia esiintyy, sitten minkälaista puustoa missäkin paikassa on, sitten jonkin verran maaperätietoa, tietoa alueen maankäytöstä ja sitten näitä satelliittikuvia. Ja tämä on vähän tämmöinen kaksiosainen tämä tulkinta, että ensin on tehty sellainen asiantuntijan päätöspuumalli ja sitten siitä edelleen on vielä niin kuin hienojakoisesti koneoppimismenetelmin kammattu esiin näitä kohteita. Koneoppimisessa tyypillisesti pystytään niin kuin suuria tietomääriä käsittelemään sillä lailla automaattisesti ja saamaan esiin sellaista, jota ei niin kuin kovin helpolla käsin pystyisi sieltä saamaan. Ja tosiaan tuloksena tässä sitten on niin kuin tällainen aineisto, jossa on potentiaalisia tulvametsäkohteita kartalla, eli jossakin sijainnissa. Tässä viimeisessä laatikossa niin tuo sininen läntti kuvaa tällaista tulvametsäkohdetta. Ja ne eivät tosiaan ole sellaisia, että me väitettäisiin, että tämä on varmasti tulvametsää, vaan on tällaisia ehdokkaita ja sitten niitä vertaillaan niin kuin siihen tietoon, mitä meillä niin kuin muissa aineistoissa tulvametsistä on ja sitten mahdollisesti uusiin maastohavaintoihin. Ja tosiaan, vaikka nämä aineistot on valtakunnallisia, niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että kaikkea olisi kaikkialta olemassa. Että tätä tulvakartoituksen saatavuus ennen kaikkea määrittää tätä potentiaalisten tulvametsien etsintää. Se on näitä tulvatyyppejä on tässä kolme.
meritulvat, sitten vesistötulvat, joka siis tarkoittaa järvien ja jokien tulvia, ja sitten hulevesitulvia, jotka on tällaisia rankkasateita seuraavia tulvia. Ja kaikkein kattavin kartoitus on tehty nimenomaan rannikon meritulvista. Sitten jonkin verran on näitä vesistötulvia. Ne on tuossa kartalla punaisella kaikki nämä kartoitetut alueet. Ja sitten tuolla Saimaan seutuvilla on jonkin verran näitä järvitulvia. Ja sitten on muutamia sellaisia tarkemmin katsottuja koealueelta, joilla sitten nämä hulevesitulvatkin on mukana. Mutta jos esimerkiksi sitten sattuukin se oma tila olemaan niin kuin paikassa, joka ei ole tuossa kartassa punaisella, niin saattaa olla hyvinkin hienoa tulvametsää, mutta menetelmä ei ole vielä niin kuin edennyt sinne asti. Ja meillä on tämmöiset nettisivut tälle hankkeelle, joka linkki näkyy tuossa ja vähän monessakin paikassa. Tämän hankkeen nimi on siis Potut. Ja sinne on tehty tällainen tarinakartta, jossa oikeastaan on niin kuin tämän koko hankkeenkin sisältö sellaisessa muodossa, että tämä nettisivusto ikään kuin suosii asioiden esittämistä kartalla. Tähän liittyy tällaisia kuvailusivuja, sinne tulee niin kuin päätiedot hankkeesta ja sitten varmaankin tulevaisuudessa näitä Kristerin esittämiä tunnuspiirteitä lisää tästä menetelmästä ja mahdollisesti näitä hoitoasioita. Mutta nyt me voidaan niin kuin tässä katsoa, että miltä ne aineistot kartalla näyttää tämän tarinakartan näkökulmasta. Tämä on siis avoin kaikille. Nyt ensin kun sen tarinakartan avaa, niin siellä on tuossa vasemmalla näkyviä tuollaisia harmaita alueita ja se tarkoittaa niin kuin niitä alueita, joille se tulva nyt ylipäänsä voi nousta. Eli niiden ulkopuolella tätä meidän malliaineistoa ei ole. Ja tuossa sinisellä näkyy läpi edelleen tuossa vasemmassa kartassa jo sitten sitä, että missä niitä tulvametsäehdokkaita on. Tämä kuva on tuolta Viikistä läheltä Syken toimipistettä, että me ollaan päästy ihan niin kuin maastossakin aikanaan jo näitä katsomaan ihan siellä omilla nurkilla. Ja tosiaan sitten kun zoomaa siellä aineistot kartalla lehdellä vielä lähemmäs, niin sitten pääsee tällaiseen näkymään, joka on tuossa oikealla puolella, jossa sitten se harmaa tulva-alue on kadonnut ja sinne jääkin vaan pelkästään nämä potentiaaliset tulvametsän tai metsäluhdan esiintymistodennäköisyydet. Eli mitä tummempi sininen, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä on metsää, tulvametsää tai metsäluhtaa. Tämä menetelmä ei erottele näitä tyyppejä mitenkään toisistaan, että se tapahtuu sitten vasta myöhemmässä vaiheessa ja tietysti myös sellainen, että mitä suurempi yhtenäinen alue on, niin sitä todennäköisemmin siinä sitten sellaisia piirteitä on ollut siinä aineistossa, että jotka sitä tulvametsää tuottaisi. Tosiaan täällä niissä ennakkokysymyksissä, kun kysyttiin sitä kohteiden niin kuin kokoa, niin tässä yhteydessä toteaisin, että tässä aineistossa olevat ikään kuin pinta-alat ei kerro sinänsä mitään siitä, niin kuin, että mikä on tulvametsä. Että tuommoinen ihan pieni yksittäinen pikseli, joka tuolla näkyy, niin on 8x8 metriä, mutta se ei ole mikään tämän menetelmän tarkkuus. Ja tällaisesta niin kuin raaka-aineistosta voidaan tuottaa hyvinkin erinäköisiä aineistoja. Voi olla, että tätäkin visualisoidaan niin kuin vielä uudella tavalla. Toi sekä nettisivu että tarinakartta elävät tässä hankkeen
kestäessä toivottavasti niin, että yhä paremmaksi muuttuvat, mutta nytkin kannattaa sieltä kyllä jo käydä katsomassa. Sitten toinen näistä meidän sovelluksista on tämmöinen maastohavaintosovellus, jossa näitä kohteita voidaan katsoa tietokonepäätteen lisäksi myös matkapuhelimella, eli voi mennä maastoon ja ihan paikan päälle ja katsoa, että olenko minä nyt jossain kohteella. Tuossa oikeanpuoleisessa ruudussa on tuo äskeinen Viikin kohde, sen yksi mahdollisuus, miltä se voi näyttää siellä maastohavaintosovelluksessa. Sinne ollaan, tuolla ei ole mitään todennäköisyyksiä eikä irtopikseleitä, vaan siellä on tuollaisia yhtenäisiä alueita. Se tarkoittaa sitä, että me ollaan tietyllä tavalla yleistetty toi. Sieltä jonkin verran pikkualueita on tippunut pois ja nuo alueet näyttää yhtenäisemmiltä. Se on ihan tällainen tekninenkin ratkaisu, koska sellaisen ison rajapinta-aineiston lataaminen puhelimeen niin on aika hidasta. Tuonkin hakeminen saattaa kestää. Ja siihen perustuu myös se, että vasta kun on zoomannut riittävän lähelle, niin sitten niitä alkaa näkyä. Tuossa taustalla taas on sitten tämä niin kuin näkymä, joka siihen ensimmäiseksi aukeaa, jossa on koko Suomi ja tuolla keskellä näkyy tuollainen risti, niin kun siirrelee tuota karttaa niin, että se risti on siellä, missä itse on, ja sitten alkaa lähennyttää sitä karttaa, niin sitten vähitellen pääsee niin kuin oikeaan näkymään ja myöskin voi käyttää puhelimen tai tietokoneen tätä paikannustoimintoa. Joskus se vähän takkuaa, mutta siellä on sitten aika paljon ohjeita kyllä, että miten sen saa toimivaa. Sitten tuolla oikeassa ylänurkassa on tuommoinen pino, ja sieltä voi vaihtaa niin kuin erilaisia taustakarttoja. Tässä nyt tässä tarkemmassa esimerkkikuvassa on OpenStreetMap. Sieltä pitäisi tulla myös maanmittauslaitoksen ilmakuvia ja sellaisia, että sitä voi niin kuin tarkastella ikään kuin monia eri aineistoja vasten. Sitten tällä voi siis lähettää havainnon tänne meidän järjestelmään, eli kun on siellä omalla tulvakohteellaan, niin voi lukita sen sijainnen paikoilleen, ottaa valokuvan ja täyttää sellaisen lomakkeen, jossa sitten kysellään näitä Kristerin esittämiä tulvametsäpiirteitä, että onko siellä sammalia ja onko siellä heiniä, pensaita, minkälainen puusto ja niin edelleen. Niihin voi vastata huolellisesti tai sitten voi todeta, että en nyt oikein osaa sanoa, että sen havainnon voi silti lähettää, vaikka ei hirveän tarkkaan sitä käviskään läpi. Mutta suosittelen kokeilemaan. Me kehitetään tätä vielä edelleen tässä talven mittaan ja tästä saattaa tulla semmoinen ihan ladattava sovelluskin, joka ehkä on vielä helppokäyttöisempi kuin mitä tämä nettisivu linkki pelkästään. Ja tosiaan tuon vektoroidun aineiston pienin kuviokoko on 274 metriä suunnilleen, mutta sekään ei siis kerro mitään tai ei ole mikään meidän kommentti tämän kohteen kokoon. Ja sitten tosiaan ihan muutaman sanan tästä hankkeesta. Tämä on kolmivuotinen, eli vielä ensi vuosi tehdään tiiviisti. Ja tämä menetelmien kehittäminen tässä on tärkeimpänä ja nimenomaan tämä Etelä-Suomen metsien monimuotoisuuden toimintaohjelma. Ja tässä on nämä logot ollutkin koko ajan tässä alla, mutta Syke vetää ja mukana on ProAgria Oulusta, Pohjois-Pohjanmaan ja Varsinais-Suomen ELY-keskukset ja Suomen metsäkeskus. Ja rahoituksen tälle hankkeelle on antanut maa- ja metsätalousministeriö. Ja nämä ELY-keskukset myös omalla työllään ikään kuin rahoittavat tätä.
Mutta tosiaan linkit on keskitetty nyt tuonne Potut-sivulle, niin mä en niitä erikseen ole sitten tähän jakanut. Kiitän mielenkiinnosta. Ja mulla olisi muutamia näitä kysymyksiä, niin kuin muissakin esityksissä on ollut lähinnä teille, että miten kiinnostaako tämä menetelmän sovellukset teitä. Otetaanko tästä lyhyt purku, mikä tällä hetkellä on näkyvillä, vielä tämä kolmas Joo. kysymys, ja katsotaan sitten Joo. Minnan kysymykset. Minna tai Kyllä. Riitta, ole. Joo, kiitos. Täällä tosiaan meillä oli se kysynyt sitä, että on nyt, jos tilallasi on tulometsä ja metsäluhta, niin miten suhtaudut ennallistamiseen? Ja täällä on valtaosa, 93% vastanneista, että pitää sitä ennallistamista tärkeänä, koska monet ovat muuttuneet ihmistoiminnan seurauksena ja ainoastaan yksi on sitä, ei osaa vastata tähän. Ja sitten meillä on seuraava kysely tässä tulossa, laitatko Heli sen näkyviin. Eli oletko kiinnostunut kokeilemaan näitä uusia sovelluksia, mitä tässä just Minna esitteli, niin oletko kiinnostunut kokeilemaan näitä sovelluksia omien tietojen havainnointiin. Ja siinäkin näyttää kiinnostusta löytyvän tähän kokeiluun. Ja joku vielä vähän epäröi, mutta ehkä jos käy katsomassa, niin voi kiinnostusta löytyä sitten enemmän. Sitten täällä meidän chat-palstalla, eli tosiaan 85% vastanneista on kiinnostunut, että pari vielä miettii, että ehkä voi olla kiinnostunut sovelluksista. Sitten meidän chat-palstalla on keskusteltu siitä, että rantalouden käsittely- ja luonnonhoitohankkeet ja muut vastaavat, niin vaikuttaa usein sangen positiivisesti myös riistalajistoon. Ja erityisiä hyötyjä on metsäkanalinnut sekä karujen vesien taantuneet vesilintulajit. Ja täällä just usein eri organisaatiot tekee toimia itsenäisesti. Metsäkeskus koordinoi luonnonhoitohankkeita, Riistakeskus tekee kosteikoita, Helmi-hanke vesilintuympäristöjä, Metsästäjäliitto ja BirdLife kartoittavat vesilintujen levähdysalueita. Voisiko yhteistyötä koordinoida lisää vaikka maakuntien tai metsäkeskusalueiden sisällä? Piitta Raatikainen Suomen metsäkeskuksesta vastaa tähän, että elinympäristön kunnostustoimet on aina monivaikutteisia ja riista usein niistä hyötyy. Helmi elinympäristöohjelma tulee lisäämään tätä yhteistyötä eri toimijoiden välillä ja yhteistyötä on tietenkin tehty jo aiemmin. Mutta erityisesti maakuntilla tullaan tämän Helmi-ohjelmaan liittyen perustamaan eri tahojen yhteistyöelimiä, yhteistyöryhmiä ja kyllä koordinoita lisätään ja kaikki uudet yhteistyökuviot ovat ehdottomasti tervetulleita. Sitten, jos tässä on vielä teillä kysymyksiä, niin laittakaa tosiaan tänne palstalle. Täällä myös kommentoidaan, että hienoa kuulla, että myös Etelä-Savon ELY aktivoituneen niin sanottu kosteikkotoimintaryhmässä. Tässä Heli tuossa sanoi juuri, että tässä tämä lisätietoja tästä hankkeesta on tosiaan www.syke.fi-hankkeet kautta potut löytyy myös, jos vaan kirjoittaa Googleen, että syke ja potut, niin sivu useimmiten löytyy helposti. Ja mikäli muita kysymyksiä ei tule, ja, niin kiitän teitä kaikkia esiintyjiä ja erityisesti kiitän teitä osallistujia ja osallistuja tämmöisenä etäaikana, niin on aika kiinnostavaa myös osallistua näin, että ei kuulla osallistujien ääntä, mutta sentäs chattimahdollisuus on olemassa. Mutta toivon teille kaikille hyvää iltaa ja retkiä tulvametsien pariin ja käyttäkää tosiaan noita sovelluksia. Se toimii kyllä kännyssä aika kivasti ja voitte katsoa, että onko teidän alueellanne, teidän omalla maallanne tulvametsiä. Ja mikäli on, niin tässä tuli myös ehdotuksia, miten niitä toimenpiteille voidaan tehdä. Kiitoksia kaikille ja hyvää iltaa. Ja hei hei!